No niin, huomenta. Ja nyt on 1. joulukuuta. Ja kello ei oikeastaan ole vielä ihan hirveästi, mutta nyt alkaa sitten joululahjojen suunnittelu. Ja niin siinä onkin hommaa. Sitten pitää soitella ja hoidella dekuriasioita ja kaikkea semmoista. Joo, on ne pikkusen hiukan väsynyt, että olen ressannut nyt niin paljon ja jännittänyt, niin en saanut tuossa oikein yöllä nukuttua, mutta onneksi sitten voi kuitenkin ottaa pikkupäikkärit. Palataan ehkä myöhemmin, en ole just nyt ihan virkeimmilläni, jotenka ei taida tulla nyt tästä kuvaamisesta tällä kertaa mitään. Kunhan kokeili. No niin,